Ja tiedättehän, vaikka tämä hallinto olisi valkoisessa talossa, Ukraina ei voi vain voittaa, vaan myös nousta kuninkaaksi. Ja millaisia aikoja? Arvata. No, nyt tausta sille, miten Yhdysvallat 80-luku, 90-luvun alku tekivät kaikkensa estääkseen Venäjän romahtamisen. Tämä on heidän painajaisensa, joka on peritty hallinnolta toiselle, republikaaneilta demokraateille ja niin edelleen ympyrässä. Ja kaikki Neuvostoliiton ydinaseperinnön vuoksi. Kuinka hävittää se? Kuinka valvoa? Jos Mordor hajoaa apanaansi-ruhtinaskunnaksi. Tämä on voimakkain, kuten he sitä kutsuvat, kipu perseessä. Siksi he upottavat Ukrainaa parhaansa mukaan, jotta se ei tietenkään kukista ja tuhoa sitä. Joten tässä syntyy tilanne, jossa valtiot, riippumatta siitä, kuinka korruptoituneita pettureita ne ovat. Ja meidän on lisäksi otettava huomioon Ukrainan alueen vakauden tulevana takaajana. Jos Ukraina kaikesta huolimatta selviää ja voittaa Raskan, ja tämä edellyttää kaikkien tervejärkisten joukkojen mobilisointia Euroopassa toimittamalla Ukrainalle kaiken tähän tehtävään tarvittavan, sekä aseet että aineelliset resurssit, ja vapaaehtoiset ja mahdollisesti Euroopan valtioiden asevoimat vapaaehtoisiksi pukeutuneina. Periaatteella pienet vihreät miehet Krimillä 2014, sitten jopa punatukkaiselle isoisälle Oval Officesta. Ei jää muuta kuin neuvotella Zelenskin kanssa koko Venäjän entisen ydinasearsenaalin hyväksymisestä. Niiden taistelukärkien sijoittaminen, jakelu ja hävittäminen, joiden säilyvyysaika on umpeutunut, sekä käyttökelpoisten ohjusten ja muiden taistelukärkien hallinta. No, miten? Kaikesta Trumpin ja hänen muttiensa vihasta Ukrainaa ja Zelenskiä kohtaan huolimatta et voi antaa maailman suurinta ydinasearsenaalia kiinalaisille, eikö niin? Mutta maahan, joka on käynyt läpi tuli, vesi ja kupariputkia, halusimme tai et voi luottaa. Et voi myöskään ottaa sitä itsellesi, et ole voittaja. Ja Ukrainan kosteet ovat samat Neuvostoliiton kuin Venäjällä sen käytön ja teknisen tuen suhteen. Ja sinun on tehtävä se. Muuta ulospääsyä ei ole. Ja yleisesti ottaen näille voimille, onko ylipäätään tarpeen kääntyä valtioiden puoleen? Vain jos he jatkavat aseiden toimittamista. Ja niinpä mielestäni repiä kaikki Euroopan kanssa ja lähettää Trump kokonaan. Kuka hän on? Menköön hän rakkaan ystävänsä luo. Vieköön seppeleen haudalle, punaiselle torille, muurille tai mausolaumille, jonne he hautaavat sen. Joten kaikki tämä nykyinen sotku voi johtaa tällaiseen loppuun. No, joka tapauksessa on mahdollisuus, ja se on huomattava. No, ajattele sitä, ja voitko kuvitella arkonauttien kasvot, jos kaikki päättyy näin?